No niin, nyt mä oon tutkinut tässä semmoista juttua, että kun tuolla ohjauksessa etupäässä on tosiaan jotenkin todella outoa, eli aika voimakasta klonksuntaa ajaessa, ja mun mielestä vähän niin kuin joskus jopa se vähän niin kuin hirtti kiinni, että kun käännit rattia näin, niin yhtäkkiä se vähän niin kuin tökkäsi eikä meinannut mennäkään, ja ehkä sitten meni kun antoi vähän voimaa tai näin, mutta aika vaarallisen tuntunen noin yhtäkkiä, niin varmasti myöskin leimalla sitten semmoinen, mikä ihan varmuudella pomppaa, niin se pitää laittaa kuntoon. Ja no, pyysin tuossa tyttären sitten, joka saattaa olla se tällä ajoharjoitteleva kuski sitten ehkä jossain vaiheessa, vaikka ei itse ole sitä mieltä tässä kohtaa vielä ollenkaan. Mutta joo, pyysin hänet avuksi tuossa vähän rattia kääntelemään, niin saatiin vähän tutkittua, että mistä se voisi tulla se ongelma, kun se ei nyt ihan helppo ollut ehkä aluksi ratkaista yksin. Mä oon tietysti täällä ottanut renkaan pois ensin ja auto on nyt muutenkin täällä nosturilla edelleen. Oon tuolla alla rullaillut tuolla ja koittanut siellä tunnustella sitten noita raidetangon päitä ja semmoista, että mikä se voisi se juttu olla. Päädyin sitten, että mä otan ton suojakumin tosta pois päältä, niin jos sieltä saisi paremmin tunnusteltu, että onko se sisäpää sitten väliä. Jotain siellä on väliä, mutta ei oikein saanut nyt kunnolla kiinni, että mistä se sitten niin kuin tuli. Mutta joo, sain tuon sokan ruuverilla revittyä tuolta irti ja sittenhän tätä saa vähän täältä kiskottua, niin näkyy jo toi sisäpuolinen nivel tossa, mutta tää homma oikeastaan ratkesi jo ennen kuin mä kerkesin tuota enempää testaillakaan, koska nimittäin joo, heti kun nappasin tuon suojakumin tuosta pois, niin sieltäpä lorahti semmonen yllätys. Sitä yllätystä näette valuneena tuohon ja aivan yhtä lailla sitä on valunut tänne lattialle. Ja kyllä se tosiaan tuolta suojakumin alta tuli. Eli eiköhän se ole aika selvää, että tässä on nyt se kaikista ikävin vaihtoehto. Eli toi hammastanko on nyt hajalla. Voi olla, että siinä on joku tiiviste sitten ainakin mennyt, koska sieltä kerran öljyt tuli pihalle, mutta jos se tulee klonksuukin, niin ei sitä nyt kannata paljon hirveästi ruveta enää pelastelemaan. Eli nyt lähdetään tilailemaan sitten käytettyä hammastankoa tuohon. Mä jo kattelin, että kyllä niitä tuolta maailmalta taas saakin ja näin, mutta pitää vähän tarkkaan olla, että tulisi nyt oikeanlainen, että en tiedä, onko näissä jotakin eroa sitten dieseliä ja bensoja ja muiden suhteen, koska jälleen kerran dieselien osia löytyy paljon, mutta jotenkin tuntuu, että näitä tulee aika tosi monella osanumerolla näitä hammastankoja kyllä, että en tiedä, onko niissä mitään käytännön eroa, Niin, että onko eroa? No, se selviää varmaan tämän videon aikana. Onko se vaan sitten vuosimallin mukaan aina välillä vähän vaihtunut jotenkin, mutta en tiedä. En yhtään odota innolla tuon vaihtamista, se on vähän ikävä. Vähän ikävästi tuolla. Ja taas pitää odotella osia, sekin on tylsää. Mä tulin tänne oikein purkamaan vähän tätä keskikonsolia tästä Opelista, koska mä huomasin, että tuolla taitaa olla yksi aika mielenkiintoinen juttu. Ja kurkataanpas sitä. Täällä sanotaan, että tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Car Verticalin kanssa. Ja täällä näyttäisi olevan raportti tämmöisestä Opel Antarasta. Se on 08 mallin dieseli ja siellä sanotaan, että matkamittari näyttäisi vaativan huomiota. Kurkataan tästä ensin vähän kuitenkin kuvia, koska vaikka tälle ei ole sattunut mitään vahinkoa, niin täältä saattaa löytyä näitä myyntikuvia, niin hyvin on Turun näköinen tällainen samanlainen mitä tuokin ja ihan sillä siistin näköinen. Ei kyllä näytä mun mielestä kauhean kulahtaneelta toi sisusta. Ulkoapäinkin näyttää lähes jopa yhtä siistiltä, mitä tämä munkin oma. Mutta sitten täällä varoitetaan, että mittari saattaa olla ruuvattu. Voi, tällähän on rullattu jo 450 tonnia tällä autolla. Ja sitten yhtäkkiä, oho, siellä ei olekaan tyydytty ihan satkuun tai pari, vaan ihan huolella on otettu yli 3 satkua tuosta mittarista pois. Ja siitä lähdetty sitten taas kerryttämään tyytyväisenä lisää. Eli siellä on nyt jo sitten 5 satkuakin tullut täyteen, mutta mittarissa silti alle 2 satkua. Jos sua mietityttää sun tulevan auton kilometrit, niin kannattaa käyttää Car Verticalia ja etenkin kannattaa silloin käyttää koodia Valenssi, niin saa sen 20% pois sitten siitä raporttihinnasta. Kiitokset Car Verticalille, jatketaanpas Antaran parissa. Okei, Opel on päässyt jalustalle taas niin kuin näkyy ja se on siinä justiin sen takia, että nyt vaihdetaan siihen hammastanko. Ehkä vähän muutakin, mutta ainakin nyt se. Ja sen takia mulla on tuossa paketti, minkä mä nyt näytän teille. Eli uusi vanha hammastanko on saapunut taas jostakin tuolta ja se näyttää tältä. Osanumero ei tainnut olla tosiaan nyt aivan täydellisen sama välttämättä mitä tuolla autossa, mutta me kovasti toivomme, että tämä siihen sopii, koska siellä oli listattuna 1 miljoona eri osanumeroa tähän kyseiseen automalliin, tälle hammastangolle, niin mä luulen, että eiköhän ne kaikki aika lailla sinne sovi. Niin katsotaan. Mä nyt koitan ensimmäisenä nykiä nuo raidetangon päät tuolta pois, eli niitä ei tarvita enää, mulla on uudet sinne tulossa ja sen jälkeen sitten varmaan mennään tuonne vähän alle katselemaan, että saadaan sieltä nesteitä pois ja kiinnityksiä irti ja tämmöstä, niin.
Joo. Nämä olisi ollut käsityökalulla kyllä pikkuisen ikävät irrottaa, mutta pulttipyssyllä lähti puolikivuttomasti hetken aikaa, kun tuossa takomaan menemään. Ja se, että tuo tarkennus on jossain tuolla takaseinässä, niin se on aivan täysin ohjaajan taiteellinen valinta. Ei ole suinkaan kyse siitä, että olisi jäänyt kamerassa manuaalifokus päälle tai jotain tällaista. Kun irrotushaarukat ei oikein sopinut tähän hommaan, niin sitten oli pakko siirtyä tuon lämmön pariin. Ja se yleensä toimii lopulta sitten aika hyvin, kun jaksaa vaan lämmitellä. Ja tässä nyt on sentäs ihan vaan rautaa tuo korvake, ettei ole mitään alumiinia, niin sitä voi ihan vuodetta tuossa lämmitellä. Sitten vaan mutterikierteille ja muutama napakka kopautus. Ja niin vain syntyy tulosta. No, nuohan lähti jopa yllättävän kivuttomasti nuo raidetangon päät irti, että pikkasen lämpöä ja kopautusta, niin ne tuli sieltä. Että noin mun haarukkatyökalut ei auttanut tässä kohtaa, ne oli aivan väärän kokoiset molemmat, mutta onneksi ei tarvittu sen kummempaa kuitenkaan. Ja se mitä tuossa taustalla tapahtuu, niin siellä ohjaustehostimen nestettä valuu nyt tuonne purkkiin, niin katsotaan lähempää. Joo, eli tuonne mä sitä keräilen tällä hetkellä ja tuolla on se paikka, mistä sitä tulee. Eli näkyy nuo nesteliittimet, mitkä mä oon irrottanut nyt sitten tuosta hammastangosta. Eli tuossa on toi iso mötkäle, minkä kyylissä ne on ollut kiinni, niin ne on nyt sieltä pois. No sitten sen ison mötkäleen yläpuolella näkyy tuolla tommonen pultti, mikä pitäisi saada irti. Ammattitermejä käytetään. Iso mötkäle on, se on siis tuo. Ja tuo irrotetaan, eli tuo on sitten, onko tuo ohjausakseli, mikä tuolta tulee sitten nyt tuohon, ja se on kiinni tuolla pultilla sitten tossa, niin koitetaan napata se siitä sitten pois seuraavana. No, sen saa sieltä pois tämmöisellä megalomaanisella jatkovarsivirityksellä, joka menee sitten johonkin tuonne oikeaan paikkaan. No niin, ja hänet on kammettu siitä ylös. Eli kun sen pultin otti pois, niin sitten vaan sai mängättyä tuosta ylöspäin, että se irtos tuosta ihme nysästä sitten, mikä tuossa on. No mä näytän nyt välillä täältä Apokuskin puolelta tämän irrotushomman, eli kahdella pultilla tämä on niin varsinaisesti kiinni täällä auton alustassa tämä hammastanko, niin se on kätevin täältä pyöräkoteloista molemmin puolin käydä ne napsasemassa irti, ei tarvitse tuonne auton alle mönkiä. Ihan kaikki työkalut ei tuonne sovi. Mä menin niin, että mulla oli tällainen, missä on tämmöiset kääntyvät nivelhylsyjutut tossa, niin 17 millinen ja sitten pistin sinne vähän avuksi tästä vielä tätä, niin sain pikkusen lisää vipuvartta siihen, niin sillä sai sen alkuun, muutaman kerran tuolla pyöräytti, niin sitten pääsi tällä räikkälenkillä sinne sen jälkeen jatkamaan ja tällaisen sai sitten loppuun asti sieltä pois. Ehkä semmoisella niin kuin jatkon kerran hylsy ja siihen joku semmoinen epäkeskojuttu ja räikkä, niin sillä ehkä pääsee kans tuolta niin kuin vähän eri paikasta tuolta kauempaa sinne käsiksi, mutta sekä ei ollut kauhean näppärä, kun vähän kokeilin, niin tää oli mun mielestä ihan hyvä näin. Mutta mä näytän sen paikan nyt tosta. Juu, elikkäs noin. Niin tuolla näkyy pitkällä tuo pultti, eli se pitää sieltä napata pois ja se on nyt tosiaan tuommoisessa paikassa, se on tuolla tämmöisessä jännässä välikössä, niin sen takia siinä oli vähän vaikea niin kuin päästä käsiksi. Mutta ei siinä nyt sinänsä mitään sen kummempaa ole. Täällä Apokuskin puolella on jopa vähän paremmin tätä tilaakin. Nyt kuulkaas paljastui semmonen juttu, että tännehän oli piilotettu vielä mulle loppuvastus tänne irrotushommaan. Nimittäin nyt on pultit tosiaan irti sieltä, se olisi nyt niin kuin vapaana kaikin puolin. Mä otin sen yhden sähköjohdonkin irti, mikä siinä oli siinä hammastangossa. Että ei se ole muuta kuin nyt vetää sieltä pois, mutta mä vähän niin kuin haaveilin, että jos jotenkin pyörittelemällä niin kuin mahtuisi tulemaan, että mä vaan vedän sen tuolta kuskin puolelta pihalle, mutta ei mahdu tulemaan. Ja siihen on syy, koska jos katsotaan tätä hammastankoa tässä, tätä niin sanottua uutta, tämäkään kovin kaunis on, mutta ehkä se on kuitenkin toimiva, niin nämä on tosiaan ne kiinnityskohdat, mistä se on pultattu kiinni sinne, niin sehän on siellä vähän niin kuin näin päin. Niin nämä on semmoisessa kuopissa nämä molemmat, sitä on aika painavakin, niin se ei mahdu niin kuin nousemaan sieltä, koska tässä on se vaihdelaatikon kiinnike tässä näin, niin se blokkaa, että tämä ei nouse riittävästi, että noin nousisi sieltä kuopista ylös. Tämä on pakko laittaa maahan. Eli tarkoittaa tietysti, että mun on pakko se kiinnike ottaa sieltä pois. No, se ehkä vissiin tulee niin, että ei tarvitse tukea sitä niin kuin moottoria ja laatikkoa. Katsotaan, onko se oikeasti niin, mutta ensin pitäisi saada nyt sitten löysättyä siitä ainakin. Mun luotettava keltainen ystävä ei saa sitä irti sieltä. Eli no, mä oon nyt toki yön yli koittanut liottaa sitten pikkasen uskonvahvistus
nesteellä sitä siellä, mutta en usko, että se on siitä vielä miksikään muuttunut. Että tässä ei vaan potku riitä. Nyt sitten vaihtoehtoja tässä pohdiskelin, että yksi on tietysti se, että mä otan pitkän jatkovarren ja koitan sillä saada ne naksautettua auki. Se voisi olla ihan hyvä, mutta mua vähän hirvittää kovin paljon tonne niin kuin vääntää ja kääntää, kun tää auto on tässä nosturilla, niin kuitenkin tää on painava auto ja mun nosturi on tollanen mikä on ja näin, niin jottei se nyt vaan siitä mitenkään nitkahda, niin mä en tykkää semmoista niin kuin hirveätä vääntöä ja heiluttelua tuohon autoon tehdä, niin olisi kiva, että se lähtisi ihan näillä työkaluilla irti. Seuraava, mikä nyt tuli sitten mieleen, niin on se, että no, tää olisi tietysti tekosyy mulle ostaa parempi työkalu, eli kyllähän tätä Ryobiltakin olisi nykyään niin kuin mun mielestä tehokkaampi tämmöinen pulttipyssy olemassa. Voisin ostaa sen, tai sitten mä voisin tehdä sen peliliikkeen ja ostaa nyt vaikka sen milkkarin ja sitten siihen jonkun akkuadapterin, niin pikkuhiljaa niin kuin siirtyä sitten sitä myötä niin kuin taas tuhlaamaan paljon lisää rahaa ja keräämään uutta sarjaa sitten vähitellen. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä muistin, että on vielä kolmaskin vaihtoehto. Niin sanottu old school cool, eli oikein paineilma mutterimopo. On mulla tämmönenkin. Ei tämä nyt ole mikään kans laatuvehe, tässä lukee, että tää on joku Max Power High Quality. Mutta täällä lukee, että 786 Nm olisi maksimi. No jos tää edes 700 saisi aikaiseksi, niin on se enemmän mitä toi Ryobi pystyy, niin mä kokeilen tällä nyt vielä. Tää on ainakin miehekkäät soundit. Tuolta välistä näkyy kaksi noita pultteja. Tuolla sitten vähän ehkä huonommin näkyy täältä välistä. Jossakin tuolla ne toiset on, ei valo osu sinne, mutta 4 tuollaista isompaa pulttia, no ei ne ole kuin 17 siellä, mutta pitkiä mötköjä kuitenkin. Ja sitten siellä on vielä toki se, niin kuin se läpipultti, se 5 tapaus niin kuin sinne vaihdelootikkoon tai mihinkä nyt onkaan sitten. Niin. Mutta mä luulen, että se ei ole varmaan ihan niin tiukassa mitä noin 4 on, että ei nyt ole varmaan ikinä avattu, niin pikkusen on tiukalla. No niin, siellä ne pultit vain on läjäs sitten. Mutta se ei nyt valitettavasti kyllä ollenkaan ollut tuon pulttipyssyn ansiota, että se oli kyllä vielä huonompi mun mielestä mitä toi Ryobi, että voi tietysti olla, kun ehkä toi ilmaletku ei ole ihan niin hyvä mitä voisi olla, jos olisi vähän isompaa, niin ehkä tulisi sitten isompi paine tuonne työkalulle asti, että jotenkin vähän laiska se oli, vaikka odotin, että paineet nousi tuonne 8 baariin, mikä nyt näytti olevan maksimi tuolla mun kompuralla, niin ei se vaan silti. Siinä se vähän sitä läpsytteli, mutta ei tehnyt yhtään mitään. Kyllä se vain tämä tällainen vanha kunnon jatkovarsi oli se, millä se saatiin sieltä pois. Otin vähän toisella kädellä apurungosta kiinni ja koitin siitä sitten varovasti autoa heiluttelematta sitä vääntää, niin aika kovalla paukkeella niin sieltä irtos, mutta irtos kuitenkin ja sitten kun sai alulle, niin sitten toi Ryobi jaksoi kyllä avata hyvin. Mutta nyt olisi se viimeinen sitten, niin kurkataan sitä vielä. Mä paan varmaan vähän tonne tunkkia alle nyt sitten turvaksi, että ei lähde sitten toi kone ja laatikko ja muut liikkeelle, jos sattuu, että se niin haluaa tehdä. No niin, tuossa se näkyy kuvan keskellä se viimeinen pultti, eli tuossa on nyt sitten tommonen kuminen kannake juttu tuolla sisällä ja sillä sitten pidetään tätä laatikkoa ja koneen takaosaa niin kuin paikallansa, niin tuo pitää napata siinä takana. On tosiaan se semmoinen iso kiinnike, mikä pitää sitten nostaa varmaan ylös, että saadaan toi mahtumaan tuolta tuo hammastanko ulos. Ja tuossa sitten on työkalu, millä sen saa löysettyä. Mä sitä vähän tuosta pyöräytin, niin se lähti liikkeelle, niin mä panin sen tunkin ensin ja pyöräytän sitten lisää. No ei se suuremmin tuntunut vastustavan tuo viimeinen pultti, eikä tippunut vaihdelaatikko lattialle eikä muutakaan. On se tunkki siellä nyt, mä vähän sillä pikkasen sain ehkä nostettua niin kuin ylöspäin, että mä sain lisää tilaa vielä tuonne, että vaikka sieltä nyt on nostettu ylös se kannake, niin siinä on kuitenkin nyt sitä semmoista niin kuin, sen kannakkeen kannaketta tiellä tuossa vähän, niin aika ahdasta siellä on, mutta näyttäisi tuolta pikkuhiljaa lähtevän liikkeelle tuo hammastanko. Tuosta kuopasta on nyt saatu nostettua ylös tuo osa, mikä on tuolla aavistuksen kauempana tuolla. Ja pikkasen on nyt saanut pukattua sitä tonne jo eteenpäin, niin näyttäisi, että se lähtee liikkeelle. Tästä ei nyt näy, mutta ne hydrauliikkaputket myös pikkasen otti kiinni. Näette tässä kuvan yläosassa on tuo kannake, niin kuin mä sanoin, mutta siis se on tuo, mihinkä tulee sitten tuonne kiinni se varsinainen kannake, jonka pultti tuosta puuttuu, niin se vähän tuossa ahdisti, niin tilaa ei ollut yhtään liikaa, mutta mä menen nyt kiskoon, niin katsotaan, jos se tulisi tuolta. Joo, tämmöistä se kätilön työ kai on suurin piirtein. Ja se tällä kertaa puree kiinni.
Se on se irrotettu kannake tuolla kyllä ihan niin kuin viimeisen asti tiellä, että jotenkin se on taas tipahtanut sinne ja se ei meinaa oikein mahtua sieltä pois niin kuin ylös eikä alas eikä mihinkään. Mä koitan sitä tonkia vielä. Oi. Se on poika. Kyllä oli operaatio. Pikkusen on hiki. En voi taas suositella kenellekään tätä operaatiota. Kannattaa ennemmin vain suosittaa ajaa paaliin se auto. Ja oikein lämpimästi tervetuloa tänne valeinsinöörin hammastankolääkäriin. Tässä meillä on tyypillinen hammastanko. Vaihdamme siihen vähän uutta osaa. Tämä on sikäli helppo, että täällä on joku ystävällisesti käynytkin irrottamassa näitä osasia täältä. Ja voimme todeta, että täältä ei valu öljyä, kuten tuossa vanhassa. Joku on laittanut sen aika tiukalle. Ja tässä kohtaa voimme todeta, että molemmat päät ovat kuivia, mikä oli tavoiteltavaa. Otetaan tämä suoja tästä pois, niin päästään katsomaan, onko tänne päässyt kertymään jotain karjesta. No joo, kokeiltiin siinä vaihtaa kanavan näyttelijää, mutta ei mennyt kyllä jatkoon tämä valehammaslääkäri. Mutta ajatuksena tässä nyt oli lähinnä sitten vain, että katsotaan, että onko tuolla kaikki ok ja vaihdetaan nuo kuluvat osat, eli nivelet ja suojakumit ja tämmöiset sitten tähän uuteen osaan. Jaha. Heti alkaa sillä lailla mielenkiintoisesti, että tämä on pitempi. Huomattavasti pitempi tämä. Nyt on sellainen juttu, että pitää ottaa oikein tällainen välikommentti tähän kohtaan, että tiedättekö, kun joskus sitä vaan on tosi hyvä tuuri, mutta aina ei silti oo. Ja nyt ei ollut. Nyt ei ollut hyvä tuuri. Tosiaan mähän tilasin tämän käytetyn hammastangon tähän ja niitä vaihtoehtoja, niitä eri osanumeroita oli 1 miljoona erilaista, mitä tähän autoon voisi sopia ja mä ajattelin, että ei voi olla niin tarkkaa, että varmaan sinne sopii, että jos nyt on matkan varrella ehkä vähän pientä muutosta tullut sitten siihen mutta eiköhän ne mene aika lailla ristiin monet niistä, niin ei mene. Ei muuten mene. Tässä on tämä vanha. Ja kun mä nyt tähän sain eteeni, niin mä ajattelin, että tehdäänpäs nyt kerrankin niin kuin ennen kuin mä rupean tunkemaan sitä tuonne, niin tämmöinen niin kuin edes perustason tsekkaus, että niin kuin, voisiko se sinne mennä, koska näin niin kuin silmällähän tämä niin kuin näyttää, että ei tässä ole mitään. Joo, nämä putket menee eri lailla, tuossa on tuommoinen lenkki ja tuolla vähän eri lailla, mutta mitä sitten? Se voi olla joku vaan pikku mokkaus, mikä on tehty siinä, mutta katsotaan, että miten nämä kiinnityspultin etäisyydet täältä, niin tässä, mikä sieltä autosta revittiin, niin se on joku tommonen 44 senttiä, ehkä vähän reilu. Ja sitten tietysti kun täältä katsotaan täältä uudesta, niin sehän on tollanen 42,5 senttiä. Joo. Ja siinä on nyt ainakin 1,5 senttiä, ehkä 2 senttiä niin kuin eroa. Niin, tää ei nyt todellakaan tule sinne mahtumaan sitten tämä, minkä mä oon tähän hommannut. Ei nyt ollut aivan semmoinen mieltä ylentävä yllätys tämä, mutta otin riskin. Onhan tässä välillä hyvinkin käynyt se öljypohja, mikä mä ostin, se Captivan öljypohja, niin se sopi aivan hyvin, siinä ei ollut mitään, mutta nyt sitten iski vähän märkä rätti feissiin tässä kohtaa. Ja mä kokeilin, tässä piti olla ilmainen palautusmahdollisuus, niin mä koitan pistää tämän takaisin, koska tätä ei ole vielä edes autoon kanssa sovitettu. No, käytin mä nyt irti tuosta tuon suojakumin, että pääsin tänne vähän kattelemaan, mutta pannaan se siihen takaisin ja kokeillaan pistää tämä mötkäle menemään takaisin. Ja kyllä mä kattelin tuolta sitten korvaa ja tälle, mutta niin kuin voitte kuvitella, niin se maksaa moninkertaisesti suhteessa, mitä tämä olisi maksanut. Tämä olisi ollut tosi halpa, kun tämä oli 55 € posteineen, että siitäkin niin kuin puolet oli jo sitä niin kuin postikulua. Niin. Ei käynyt hyvä tuuri tällä kertaa, ja se mikä tässä nyt on kaikkein ikävintä, niin auto on nyt tässä, tuossa nosturilla. Siinä ei ole hammastankoa, niin ei puhettakaan, että sitä voisi nyt siirrellä tuosta yhtään mihinkään. On pikkasen hankala ohjata sitä mihinkään tuosta, niin. Mä en saa nyt sitten avoautoa tänne talliin niin kauan, kun mulla ei ole sitä uutta hammastankoa, joten toivon hyviä kelejä nyt, kun se on tuolla pihalla, ja onneksi nyt kohtalaisia onkin, ja jos tulee oikein huonoa, niin sitten pitää se johonkin jemmata muualle, mutta tämmösiä. Ja tähän yllätykseen onkin erinomainen hetki lopettaa tämä video, niin toivottavasti nähdään seuraavalla pätkällä, ja ei muuta kuin kanavaa tilaukseen, jos et vielä on laittanut, niin sitten varmaan sitä seuraavaa pätkää sulle Tube sitten tarjoilee.
todennäköisemmin. Semmosta. Heippa!